Mukaan pääruuasta ei voi erittyä. No mä oon pettynyt, jos ei tule legendaarista rasvapannua. Meinaan siitä on puhuttu niinku radiossa ja se on tehty kaikille kansalle tutuksi. Rasvapannu. Mm-hmm. Rasvapannu. Kas. Tiedätkö mitä siinä on? Ihraa. Haluatko tietää? En. Maksalaatikkoa, kalapuikkoja, lihapullia. Siis se on niinku semmonen... Se esillepano, se on se tärkein. Ei mulle ihan niinku ruoanlaitto on, se on niinku urheilu. Suolit, joo. Urheilusuolit. Mä laitan aina tämmösen tota päähän. Tämähän on sinällään hauskaa, että nyt mitä mä oon tässä seurannut sivusta, niin siis kun jauhelihahan on jopa sun lempinimi, niin miten me ei tänään kuitenkaan sitten? Niin mua onkaan siimässä, ei missään ruokalajissa. Vai onko tässä? Mä luulettiin, että se jauheliha on sun liian helppo. No. Niin mä ajattelin, sen takia niin mä teen sitten vähän. Paistat kananmunat? Paistan kananmunat teille ja sitten mä laitan tuosta makkarat ja sitten mä laitan siihen maksalaatikon ja sitten kalapuikko. Kalapuikko. Joo, joo, mä aistin sen. Ei varovasti. Kuorinen, sä tiedät. Hei, kattokaa. Ota muuten valokuva, jos tulee 4 tähden illallinen kirja, niin kanaa ja ananasta sai uuden merkityksestä. Näettekö? Mikä siinä, täällä hakkaa? Täällä on hertta. Siinä on sitä soijaa sanoa olla siinä mun kanassakin. Eikä se, ehkä perään ajattelin, että mä tuskan hielä maustan sen itse sen kanan. Että tota. Onko kuinka hävytöntä, jos mä oon kysynyt? Voiko tähän saada myös vähän suolaa? Tää maksalaatikko on tosi hyvä. Hei, hän on itse tehnyt sen. Hän sopii kaikkeen. Se on siitä. Tarvitaan vessaan syömään tai jäätä sitä. Perähän oli 3 tuntia aika. Enhän mä olis mikään spede, ellei mulla olisi täällä. Mä laitan tästä jää. Mut voit saattaa sen pannan pois. Luojan kiitos, se ei ollut mun idea, että nää keittokinkut tohon otsaan. Että tota, et mä olin vaan niinku seuraamassa. Peikkaisin, että siinä on se mun iltapala. No niin, Pertti, mitäs? Oho, nyt Pertti kuule, nyt kävi niin, että meidän saa tehdä pään. Punainen! Eikä ollut kuin musta! Jos oikeesti illalliselta jää 2 tonnia käteistä ja sitten mun ehkä hienoin urani saavutus, mulla olisi Peden päänahka vihdoin tässä näin, niin tota, mitä mä voin enempää pyytää illalliselta?